kai tällaisessa, että on lastensuojelu ja biologiset vanhemmat ja sijaisvanhemmat ja sitten on lapsia. Niin totta kai tähän helposti tulee myös ristiriitoja ja konflikteja ja väärinkäsityksiä ja huolia ja pelkoja ja katkeruutta ja kuuluksi tulemista. Niin se, miten tällaista sitten niin kun aletaan jotenkin sovittelee, niin ei siihen ole ehkä mitään semmoista manuaalia, käsikirjaa tai sapluunaa. Että se on hyvin elävä, semmoinen niin kuin paikallinen se tilanne. Kyllä tämä on minusta tärkeää, että miten se lapsi pysyisi fokuksessa ja miten auttaisi aikuisia näissä keskustelemaan, että mitenköhän nämä lapset toivoisivat, että me aikuiset selvitettäisiin näitä asioita. Että se kun pysyisi jotenkin niin kuin aikuisten mielessä, että mitenköhän nämä lapset ja kenestä tässä on eniten kysymys, niin mitenköhän he toivoisivat, että me osaisimme keskustella ja olla suhteessa toisiimme. Se kuulluksi tulemisen kokeminen on aika merkityksellistä. Että ne biologiset vanhemmat sais jotenkin sellaista, että heidät ymmärretään, että he ei niin kuin ole pahoja tahallaan. Eikö niin? Ja miten sosiaalityöntekijät tulisi kuulluksi jotenkin, että hekin yrittävät ihan hyvää. Että ensisijaisesti, että perheet voisivat jatkaa omaa elämäänsä yhdessä ja sitten vasta toissijaisesti tämä sijoittamisjuttu. Ja miten sijaisvanhemmat sais sitä kiitosta siitä, että he ovat tässä mukana ja yrittävät auttaa. Että esimerkiksi kyllä aika usein niin kuin huomaan, että kun keskusteluun tulee mukaan esimerkiksi se, että jutellaan vähän rakkaudesta, että ei kai tässä epäillä sitä, että te ette niin kuin edelleen rakastaisi lapsia. Mm-hmm. Että ne biologiset vanhemmat saa kokemuksia, että heitä kuullaan. Että mitä enemmän niin kuin, ja rajummin puututaan jonkun perheen elämään, se on aika radikaali puuttuminen, että lapsi sijoitetaan johonkin toiseen paikkaan asumia, niin mä oon oppinut sillä tavalla, että siinä pitäisi olla hirveän paljon myötätuntoa niitä äitejä ja isiä kohtaan. Riippumatta siitä sitten, onko ne dokailleet tai onko mielenterveysvaikeuksia tai omat elämäntilanteet on kriisissä. Että miten he sais niin kuin paljon semmoista ymmärrystä. Valitettavasti nämä sijaisvanhemmat saa liian vähän kredittiä mun mielestä. Että siinä on paljon semmoista niin kuin vapaaehtoishenkeä minusta, ne korvaukset ja muut tai kulut, niin ne on aika minimaaliset. Ja välttämättä juuri näitä biologiset vanhemmilta he ei saa sitä kredittiä. No tosin ehkä tässäkin kulttuuri on muuttumassa. Mutta paljon pitäisi siis, että jotkut yrittää auttaa lapsia ja nuoria elämässä eteenpäin, niin se en mä tiedä mikä sen arvokkaampaa voisi yhteiskunnassa olla.